Kaveri ammutaan sniperilla, vittu mistä menee varmaan 95% HP. Ei vittu, en mä saa sitä alas. Ai vai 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 vai. Morjesto! Inno. No. Video ei oo enää HSD. Joo. The Red Suns. Okei. Pitäisikö me etiin kokata vähän lihapullia pernosassa laatikko? Noni. Not so good, not so good. Kipasepas kuule Tinnu mulle kaupassa ja osta mulle lihapullia. Kipasepa... Vittuu tää! Toi kuulosti just siltä kun jätkää jäsen. Toi tulee mun YouTube tunnariks. Tuli kun Silleen, osaan suomen kieleä, .com. Olen suomalainen. Osaan somea. Minä puhun hyvä suomi. Oh my god, seriously, vittu, tää
vitun noobi tulee ja räiski. Eikö ei se ollutkaan, se oli joku... Mikä se on vittu? 150 ränkkinä vai mitä se on? Kaikista eniten mä vihaan tätä peliä siitä, että pelin ensimmäinen ase on semmonen kuin Star. Ja se on pelin paras ase, mä oon vittu oikeesti rikkoista. No nee. Tinnu on lihava possu, joka nussi itseään korvaan. Nelostut Tinnu mua vastaan 1v1 osuus. En mä. Miksi? No on melkein sama akkuraisu kuin mulla. No ne. What the fuck, man? Really? Ai. Joku jätkä mussutti mulle äsken, että käytäks mä vaan peitivin aseita. Ensimmäiseksi mä oon käyttänyt 2,5 tonnia siihen, että mä oon saanut 2 nanoa vittu tässä pelissä. Ja toiseksi nää kaikki aseet, mitä mä oon tässä pelissä hankkinut, on reskinejä. Tarkoittaa sitä, että ne on niinku skinejä. Niin. Eli aseitten skinejä vittu. Ei siinä ole mitään muuta eroa. Ihan perus. Samoja aseita, mutta eri skinejä ja eri soundit. Niin mikä siinä on niinku pay to win? Ei mun mielestä niinkään. Okei, tää on häkkär. Cheater. Vittu, snappas saman tien muhun vittu, kun mä katsoin sitä. Huhhuh. Mua ei muuten haittais, mut silleen, että kun sä pelaat niinku missionin niinku melkein loppuun asti, niin sit vittu sieltä tulee joku vittu potti, joka vetää sua nenää koko ajan vittu. Se ränkki on niinku 67. Vittu hyvä ilme. Pelannut varmaan 2 tuntia. Hei, haloo? Tuo takaisinpaluu oli kyllä aika läppä. Tuli tässä jaksossa. Tuomitus katsoa tota Miaa, kun on kattonut sitä viimeksi 15 vuotta sitten, kun se on ollut semmonen nuori. Nyt se on vähän tommonen kupahtaneen näkönen. Eikö se ole se vitu se, joka on tehnyt niitä biisejäkin? On se kai joku sellainen. Venla Saartamo. En mä tiedä, onko se sama, mitä mä nyt tarkoitan tässä. Venla Saartamo on luonut tuoraa myös musiikissa. Näköjään se on tehnyt musiikkia 2014. Miksen mä vittu mä lagaan täällä pelissä? What the fuck, man? Kui hämmentävää vittu. Vai että Tinno on paska pelaa CS? Seriously? No. Tää vitun Temis, niin... Se ampuu mun 4 kutia, niin mä leviän. Tää peli ei kuitenkaan niinku ihan toimi noin. Ootsä Tinno pelannu ikin Tap Tap Lowly Lily? Tää on vittu semmonen Tap Tap peli, et huh. Tinno Rap Rap. Oho, sori Tinno. Eli periaatteessa tää peli on nyt niinku läpivedetty, okei. Okay. Eli tästä eteenpäin. Niinku kaikki upgradeit on tehty jo. Eli pitäis niinku resettaa vai? Katsotaan jos mä vedän vielä yhden bossi. Mitä sit sanoo tää? Katsotaan taas lisää boksia. Tää keskimmäinen.
Vittu mä sain kultaa, millä mä en tehnyt tällä hetkellä yhtään mitään. Ai ai, mä ehdin ampua kerran haulikolla, niin toi tappaa mut. Oliko sulla Tinnu huomen palkka? En mä tii. Ei vissi. 15.30. päivä. Onko on tullut tähän? Sulla tuli keikka. Sulla tuli keikka. Joo. No ainakin Hekal tulee huomioon. Ai ei kuollu vai? Kai me nyt sit vittu resettaa tän paskan. Mitä tää resettataa? Mitä tää paska resettataa? Eli mulla on 30 tokenia tuolla. Nice. Tää on helppoa missioni, hei mä jää. Tarvit tehdä mitään, kun leikki on vaan jouluaattona.